Morjesta. Multa kysyttiin, että kumpi näistä soi lujempaa, keltainen vai punainen punto, matalia taajuuksia? No, eiköhän lähdetä selvittämään. Oli sen verran mielenkiintoinen kysymys, että en osaa kyllä vastata, niin no pakkohan meidän lähteä sitten testaamaan, että kumpi näistä voittaa matalilla taajuuksilla. Elikkä mä nyt ajattelin, että me mitataan tämän auton piikkitaajuus ja sitten soitetaan tällä punaisella puntolla niitä taajuuksia tai sitten sitä taajuutta ja katsotaan kumpi näistä soi lujempaa, eli tämmönen kisa, leikkimielinen kisa. Elikkä täällähän meillä on se 24-tuumainen, mikä näkyy tossa. Tää on minkä mä oon ite värkännyt osista. Melko massiivinen. Oho, mitä katti? Menikö ihan alle? Melko massiivinen passo. Ja tää on niinku Infinite Baffle asennus, eli tommonen vapaasti hengittävä. Ja tämähän siis soi matalia. Tällainen passo. Tässä on Ground Zeron G100PV 21 magneetti ja kelaaja. No, muut osat on sitten GS Audiolta. Joo. Sitten meillä täällä on vähän enemmän passoja. Täällä on tämmösiä kuin DD Audion VO V12A passoja, 12 tuuman siis, ja näitä on yhteensä 8 kappaletta. Katsotaanpas. Eikä siinä on 3, tuossa 3 ja takana on vielä 2. Ja siis tässähän nyt se on mielenkiintoista, että täällä on aika korkea viri. Tämän kotelon laskennallinen viritystaajuus on 35 Hz. Ja soittava taajuus meillä on alle 20 Hz, niin katsotaan nyt miten tää toimii tämä sitten. Ja täällä on myös sekin juttu, että näähän on woofereita eikä subwoofereita nämä passot täällä. Eli nämä ei toimi hirveän hyvin matalilla taajuuksilla. Eli mitä mä oon testaillut, niin nämä toimii parhaiten 30 Hz ylöspäin. Ja no vahvistin puolesta vielä sen verran, että täällä on tommonen SDn 20 kiloinen Power tuo vahvistin Sound Digital. Ja se on yhden ohmin kytkys, eli teoriassa 20 kilowattia sitä voisi tulla pihalle, mutta ei sitä oikeasti niin paljon tietenkään tuu. Ja täällä mulla on Sound Digitalin 3-tonninen. Tää on 2 ohmin vahvistin. Tää on Evo 4, mutta on 1 ohmin kytkyssä. Et saadaan edes vähän tehoa sinne perille niille matalille taajuuksille. Koska tällä on se impedanssikerroin ihan järkyttävä. Mut joo, lähdetään tästä testailemaan. Elikkä lukua me mitataan ihan niskatuesta. Elikkä tuolta ja tästä. Ja lähdetään nyt tästä autosta liikkeelle. Laitoin tähän tämmösen 85 amperi virtalähteen lataamaan tota akkua, niin meillä on sitten tasainen jännite, kun me tehdään tuossa vähän testejä, että miten soi parhaiten. Ja tosiaan kumpikaan näistä autosta ei ole tällä hetkellä toimintakuntoinen, eli molemmat on vähän niin kuin liikuntarajoitteisia, eli tonne pitäisi vaihtaa vaihteistolle vaijeri, eli se ei liiku oikein mihinkään tällä hetkellä. Sitten tästä on kytkin loppu. Eli jos haluatte nähdä vaijerin vaihtoa tai kytkimen vaihtoa, niin pistäkää vaikka kommenttia. Mut joo, lähdetään sitten testailemaan niitä äänenpaineita. Tätä autoa me ollaan mittailtu jo sen verran paljon, että parhaiten tää soi niskatukeen tämä ikkuna auki.
ja tietty kattoluku kiinni. Elikkä siis näin, ja meidän pitää kokeilla vähän säällä penkin asentoa varmaan ja sun muuta. Ja mä en oo koskaan suosittanut tätä näin, että tuo takapenkki on tuolla alhaalla, että sekin voi vaikuttaa niin jotakin siihen lukuun. Mutta jo lähdetään tästä nyt näin liikkeelle. Eitään eka se piikkitaajuus, sitten eitään koetaan miten saadaan lukua sillä ja sitten kokeillaan vähän säällä tätä penkkiä, josta sillä sitten lisää lukua. Laitoin soimaan tollasen sine sweepin ja katsotaan mitä täällä tapahtuu. Hertsiä näyttää olevan se piikkitaajuus. Kokeillaan nostaa tasoa seuraavaksi vähän ylemmäs. Täältä se 19. Ei se välttämättä tää taajuus oo sitten kovemmalla tasolla, mutta otan täältä vähän voloa ja katsotaan. Mitäs sanoo 18? Oli parempi. Entäs 17? Oli huonompi. Eikä se on varmaan tämä 18. Tää meidän taajuus. Kokeillaan pistää vähän naksua lisää. Sain 874. Tällä 897. Se on aika lujaa jo. Miltä se näyttää täällä? Katsotaanpas. Kyllä se vähän jo elää tuo elementti. Kokeillaanko vielä kerran laittaa naksu, niin. Joo, ei tullut enempää. Siitä taas sulake napsahtaa. Sulake taisi napsahtaa sieltä. Oho. Joo, 200 amperin sulake sieltä meni, eli kyllä siinä säröllä niin jonkun verran meni tehoa näköjään tuolle passolle jo. Joo, pitää tuo sinne askarella. Harmi vaan, että tää 200 on isoin mitä mulla on, niin en saa isompaa laitettua. Eikä kyllä tämmöiselle vähän niitä 5-4 millin kaapeille isompaa viittis laittaakaan kuin tuo 200 amperia. Joo. Nyt on paras asento haettu tälle. Eli tää penkki tuli aika niinku taka-asentoon ja aika niinku jyrkkään kulmaa taaksepäin. Ja näillä aurinkoläpillä sun muilla ei ollut mitään vaikutusta lukuun, että kaikista eniten vaikutti just tää penkin asento ja se, miten blokkasi tätä ikkunaa tästä. Eikö jotenkin näin oli niinku paras. Kokeillaan nyt kerran vielä. Ei vitsi laittaa ihan niin paljon volumea, kun ei oo sulaketta enää ylimääräistä, mutta no. Joo, ja sinne meni viimeinen sulake. No, ei nyt päästy testaan näköjään. Mä nyt katson, jos mä löytäisin jonkun patentin vielä, että saataisiin vähän isompi sulake tänne. Ehkä mulla jotain pienempiä on, niin jos mä pistän 2 päällekkäin vaikka tai jotakin, katsotaan. Kokeillaan nyt vielä. No joo, tässä olisi nyt patentti, eli mä purin pari tommosta, saan 25 amperin sulaketta. Eikä nyt tässä on sitten 250 amperin sulake tai jotain sinne päin. Jos nyt toimis vähän aikaa paremmin. No jos nyt kestäisi sulake. Katsotaanpas. Saadaanko meistä lukua lisää vai ei?
Että kun tuo aurinko niin paistaa nyt. Sitä 929. Kuusi kolme. Minnespä tää passarilla täällä elää? Ihan hyvin. Ei taida tota kovempaa soihia. Meillä on vielä kerran laittaa naksuja. Joo, 149. 63. Joo, siinä oli maksimit nyt tästä autosta. Ihan hyvin. Ja sitten päästään tämän kimppuun. Pitäisi melkein 150 desibeliä soija. Joo, täältä on mitattu 160 desibeliä. No niin, mä hain vähän mittarin paikkaa, niin tuossa kohtaa tuntuu toimimaan parhaiten. Tolla lailla. Sitten jännitään, että minkä verran soi. Ja niitä on näköjään noin 15 volttia nyt, niin kuin kuuluisi ollakin. Yes. Ei mua täällä ei ole sointa ollenkaan. Pitää soittaa täältä puhelimelta, kun tää on ton DSPn kautta. Tää on vähän siis hankalampi tämä homma. Mut joo, kokeillaan tästä vaan lähtee liikkeelle. Onkohan tuo päällä vielä? Heti ainakin toi lukemaan sitä tulee. Liikkuuko nämä passot vielä yhteen? Ei varmaan. Joo, 137. Laitan vaan vähän napsuja, niin mulla on tää tosiaan tämä passon taso on sääty tossa ja tossa on niinku normivolume. Ja tässä tosiaan on tää ikkuna kans auki ja mä ton penkin säärin niin taakse kun meni, niin se toimi parhaiten. Laitan tää tuo volume lisää. Joo, ja sitten vaan lisää. Eihän siinä muu auta. 143. Ne ei mennyt hirveän kaukana olla. Näköjään. Ja tää tosiaan olisi 18 Hz. Vielä on vähän varaa, ei oo enää hirveesti. Tehohan tonne ei mene mitään vielä, mutta loppuu liikerata kesken. Tuolta lisää. Neljä. Nyt alkaa olla kyllä aivan maksimi jo. $145. Enempää ei varmaan tämän jälkeen pysty laittaa. Loppukaa. Eikö tulla mukaan yhtään lisää volumea? Tai siis lukua volumella. Joo, enää ei tule lisää lukua. No ihan vähän tuli. Vähän alkaa no passokin haisemaan jo. Elikkä
Tämä soi huonommin, aika mielenkiintoista. Ton verran 145. 28. Eli me jäätiin semmonen 4 desibeliä reilukin. Aika mielenkiintoinen homma. 22 Hz meni sitten jo yli 150. Katsotaan miten nää liikkuu 20 Hz. Joo. Yli 150. Mut tosiaan alle 20 Hz tää soi huonommin. Suurin piirtein. Se on se raja, se 20 Hz. Sinällään aika jännä, kun tässä on kumminkin kartiopinta-alaa huomattavastikin enemmän. Kun tässä on 8 12 tuumasta, sitten verrattuna se yhteen 24 tuumaseen. Yes. Kokeillaan nyt huivuoksi tämänkin piikkitaajuus tuohon niskatukeen. Mä en ole koskaan kokeillut, että mikä se on. Niin. No, laitetaan tosta soimaan. Näytti olevan 3.1. Kokeillaan pistää 3.1 vähän volumea vielä, että minkä verran saatais sitä lukuun. Tämä 5405. Miten jos mä avaan tämän oven täältä, kun tuo on kumminkin jonkun verran tuo korkeampi tuo taajuus, niin se voi toimia paremmin ovi auki. Joo, toimii huomattavasti paremmin ovi auki, 156. Kyllä on vielä kerran. (156,26). Joo, kyllä sille varmaan vieläkin olisi vähän varaa, mutta ihan hyvin niskatukee. Vanhoilla passolla mä soitin niskatukeen reilu 161, että on tainnut aika paljon huonommin, mutta nämä passot ei toimi oikein näin matalalla taajuudella, vaan se ongelma tässä nyt on. Ja ne on vaan 12 tuumaset ja vanhat tuli 15 tuuma. Näytti lasille piikkavan 42 Hz, niin katsotaan, että soiko paremmin vai huonommin. Samalla tavalla tuonne lasille. Kerisköhän tuo sammumaan jo? Ei kai. Tähän sinne tuli. Ei täältä näe mitään. Samalla tasolla 157,95. Joo. Tekö tuolla lasille soi aika paljonkin lujempaa niinku. Mitä niskat tukee?
Niin, nyt olisi mittaukset suoritettu ja tämähän siis soi noin 4 desibeliä kovempaa sen 18 Hz sinne niskatukeen. Mutta sitten kumminkin tuo punainen punto soi paremmin 80 Hz ylöspäin ne taajuudet. Eli tästä näkee se Infinite Baffle hyvän puolen, eli se on tosi herkkä matailla taajuuksilla, mutta korkealla se ei oikein niin kuin toimi sitten. Tuo soi korkeita ihan älyttömästi lujempaa tuo. Ja ne on ne ihan erilaiset passokissia. Mut joo, ihan mielenkiintoinen testi oli kyllä. Toivottavasti teitäkin kiinnosti. Mut joo, ei tällä kertaa tämä enempää. Morjens!